for ens, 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 dens. Puttet upper belt, puttet upper belt. Miners meitseri haastaa legendaarisi. Nyt isos liigas niinku Roosberg, suomalais trättii. Maailmanluokan kaliberis, kaks lasi maitoa ja yks lasi piimää. En se kylvää ja en se siittää. Natu paljusta kansi avataan. Pojat on tulos, storilla tavataan. Valmiina myllyttää, vihut valmiina hyllyttää. Piti mennä A, mut mentiinkin B. Nimikko, taktiikka, Aleksi B. Nuori osuja, Sergei jakaa. Hius tyylei vanhaan tapaa. X7 saitin luukottaa. Haastiks siis mikin pudottaa. Airia sitti pojas kentil, mut ei kanssa juteli kentil. Kynäri kansa tietää ketkä on äijien. Se pistää ykkösel päihin. Easy for ens, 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 ens. Putte upper belt. Sergei's flank is fantastic. Look at the headshot. Tries to run forward and X7 will punish him. Alexei doesn't even allow him. Answer already to rock and roll. Easy for ends, ends,